Miten näet, että onko sinun kaltaisilla ihmisillä jotain erityisiä velvollisuuksia verrattuna muihin kansalaisiin? No, kyllä minusta yrittämiseen liittyy moraalisia velvoitteita ja mä kuuluttaisin yrittäjiltä tämmöistä periksi antamatonta suomalaista, ehkä luterilaisiin perusarvoihin pohjautuvaa arvomaailmaa. Että kyllä niin kuin sanotaan, huijaamisella hankitulla rahalla on lyhyet jäljet. Mitä sinä olet nyt 36-vuotias, niin? Niin, se taitaa olla. Mitäs aiot tehdä eläkeikäsi saakka? Töitä.